No me aloittaa saana tilaisuuden yhteisellä laululla 152. 152 laulamme Jumalan kunniaksi. Thank you.
Tahdomme polvistua Vanja-veljen johdolla. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Myös maan päällä, niin kuin taivaissa. Anna meillä tänä päivänä meidän joka päiväinen leipämme. Ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin meikin. Annamme anteeksi meidän velallisillemme. Eikä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia ihan kaikisesti. Amen. Amen. Olemme tähän erityisen lauluesityksen. For the peace. Yeah, I'll be, yeah, I'll be, yeah.
Tämä puheenvuoro vei Marinille. Ole hyvä. Kiitämme taivaallista Isää tästä pyhästä sapatista. Ja nyt meillä on jälleen tilaisuus avata pyhä raamatumme ja kuunnella, mitä Jumala haluaa kertoa meille tällä kertaa. Ja toivon ja rukoukseni on, että Herra siunaisi meille runsaasti sanansa ja auttakoon, että se voisi olla vahvistukseksi meille uskon tiellä ja myös ikuiseksi elämäksi. Aamen. Aamen. Jokainen ihminen yleensä on kiinnostunut kuunnella uutisia, mitä maailmassa tapahtuu. Ja tänään tutkimme aihetta, joka tuo meille uutisia kaukaisesta maasta. Ja aiheemme otsikko on uutisia maailmankaikkeuden pääkaupunkista. Jumala lähettää viestiä ihmisille luontonsa kautta. Me luemme psalmista 19 ja toinen jae. Taivat ylistävät Jumalan kunniaa. Taivan vakuus ilmoittaa hänen käteensä tekoja. Kun sää on selkeä ja katsotaan yön aikana, katsotaan taivaan päin, me näemme kuinka paljon tähtiä on siellä. Ja niiden kautta Jumala puhuttelee ihmisiä. Kaikki nämä planeetat ovat hänen luomiaan. He eivät ole ilmestyneet itsestään, vaan Luoja on luonut heitä. Ja he todistavat hänen kaikki valtiudestaan. Paitsi hänen sanansa kautta, miten muuten Herra puhuu ihmiselle, kuinka hän lähettää ihmiselle viestiä. Me luemme Jobin kirjasta luvusta 33 ja jakeista 14 jakeeseen 18. Sillä Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella. Sitä vain ei huomata. Unessa, yöisessä näyssä, kun
raskas uni valtaa ihmiset ja he nukkuvat vuotellansa. Silloin hän avaa ihmisten korvat ja sinetillä vahvistaa heidän saamansa purituksen kääntäkseen ihmisen pois pahasta teosta ja varjellakseen miestä ylpeydestä, säästäkseen hänen sielunsa haurasta ja hänen henkensä syöksymästä peitsiin. Nyt maailmalla on noin 8 miljardia ihmisiä maailmassa. Jumala rakastaa kaikkia ja lähettää viestiä yksellekin ihmiselle. Miksi? Tässä, mitä äsken luimme, oli sanottu, kääntäkseen ihmisen pois pahasta teosta ja varjellakseen meitä miestä. Joo, miestä ylpeydestä, säästäkseen hänen sielunsa haurasta ja hänen henkensä syöksymästä peitsiin. Meillä on esimerkkiä Raamatussa. Muistamme Biljamia, joka oli Jumalan profeetta. Ja kun Moabin kuningas pyysi, lähetti hänen luoksensa lähettiläitä ja pyysi, että hän tulisi ja kiroilisi Israelin kanssa. Ja Biljam sanoi näille lähettiläille, että hänen pitää kysyä Jumalalta. Ja Jumala tuli yön aikana ja puhutteli Biljamia, älä mene heidän kanssa. Mutta kun heillä oli paljon lahjoja sitten Biljamille ja hänellä on ollut sitten se heikous, että hän välttämättä halusi saada niitä lahjoja. Ja jälkikäteen nähdään, että kun toisenkin kerran tulivat lähettiläitä ja lopuksi sitten hän suostui, vaikka ei lähtenyt heti heidän kanssa perässä, hän lähti ja Jumala lähetti enkeli jälleen varoittamaan Biljamia, ettei hän menisi, mutta silti hän halusi mennä, vaikka Aasikin alkoi puhumaan niin kuin ihminen. Mutta hän jatkoi matkansa eteenpäin. Ja tiedämme myöhemmin, että tämä profeetta kuoli, vaikka hän rukoili, että hän kuolisi niin kuin vanhurskaita, mutta ei hän kuollut niin kuin vanhurskas ihminen, koska hän antoi periksi ja sielun vihollinen sai aikaa häneen. Ja monien kanssa tulee tapahtumaan näin, jotka eivät ottaa huomioon Jumalan lähettävistä varoituksista. Kenet Jumala lähettää auttamaan meitä? Me luemme nyt Danielin kirjasta luvusta 9 ja jakeesta 20 ja jakeeseen 22. Ja vielä minä puhuin ja rukoilin ja tunnustin syntini ja kansani Israelin synnit ja annoin rukouksieni langetta Herran Jumalani eteen minun Jumalani pyhän vuoren puolesta.
Ja kun minä vielä puhuin rukouksessa, tuli se mies, Gabriel, jonka minä olin nähnyt ennen näyssä. Kiilusti, kiitäen minun tyköni ehtouhrin aikana. Ja hän opetti minua, puhui minulle ja sanoi, Daniel, nyt minä olen lähtenyt neuvomaan sinua ymmärrykseen. Niin tässä tapauksessa näemme jälleen Jumala lähettää enkeleitä, jotka mitä Danielin rukoili. Daniel rukoili ja rukouksen aikana jo tämä Gabriel tuli. Jumala lähettää enkeleitä aina, kun on tarpeellista, ja he tuovat viestiä taivasta ihmiselle tarpeen mukaan. Mitä Jumala kertoo meille enkeleistä? Eivätkö he kaikki ole palvelevia henkiä palvelukseen lähetettyjä niitä varten, jotka saavat autuuden periä? Hebrealaisten 1:14. Tässä Jumalan sana sanoo enkeleistä, että he ovat palvelevia henkiä, joita Jumala lähettää ihmisten luoksen, auttamaan ihmisiä ja tuomaan viestiä, selittämään heille heidän saatu näkyä, niin kuin Daniel ei ymmärtänyt, mitä kaikki tarkoittaa, mitä hän oli nähnyt. Ja enkeli tuli selittämään. Jumala lähetti enkeleitä suojelemaan ja varjelemaan ihmisiä. Luemme psalmista 33:8. Herran enkeli asettuu niiden ympärille, jotka häntä pelkäävät, ja pelastaa heidät. Muistamme apostoli Pietari, kun oli vankilassa ja kuninkaan tarkoitus oli, että seuraavana päivänä hänet tapetaan. Mutta mitä tapahtui yön aikana? Seurakunta rukoili ja Jumala lähetti sitten enkeli, vaikka Pietaria oli ihan sisään puolella olevan vankilan huone ja oli kolme ovia oli edessä ja jokaisen oven sisäpuolella ja ulkopuolella oli sitten vartijoita ja ulkona sitten pihan puolella se portti, joka vie kaupunkiin päin, sielläkin on ollut sitten vartija. Vaikka niin monta niitä oli, mutta ne oli ihan kuin kuoleita. Kun enkeli tuli, eivät pystyneet estämään se tehtävää, mihin tämä enkeli oli tullut. Vapauttamaan Pietaria. Ja Pietari vapautettiin ja hän meni sitten seurakuntaan luokseen ja palveli eteenpäin Jumalaa siihen asti, kun hänen loppuunsa tuli. Mitä suurta iloa enkeli tuo toivat Betleemin paimenille.
Me luemme Luukan evankeliumista luvusta 2 ja jakeista 13 jakeeseen 15. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat: kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa raukaa ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Ja kun enkelit olivat menneet paimenten luota taivaaseen, niin nämä puhuivat toisellensa: menkäämme nyt Betleemiin ja katsomaan siitä sitä, mitä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. Niin. Eli nämä paimenet, he olivat siellä lampaiden kanssa yön aikana, keskustelivat keskenänsä. Kirjassa aikakausien toivoon mainitaan, että he keskustelivat ennustuksista, jotka viittavat Messiakseen. Ja juuri siinä yönä, kun Jeesus oli syntynyt, he keskustelivat tästä ennustuksesta, Jeesuksen syntymästä. Ja enkeli sitten toi heille sanomaan, että Betleemissä nyt heille on syntynyt vapahtaja. Ja enkelijoukko ilmestyi ja lauloi sitten tämän suuren tapahtuman johdosta: olkoon rauha maan päällä, koska rauhan ruhtinas oli syntynyt. Kun enkelin joukko hävisi, he lähtivät sitten katsomaan, mitä tämän sanomaan mukaan. Ja he löysivät sitten Jeesus lapsen ja palvoivat hänen. Mikä viesti Johannes Kastaja sai taivasta? Me luemme Matteuksen evankeliumista luvusta 3 ja jakeista 16 ja 17. Kun Jeesus oli kastettu, nousi hän kohta vedestä ja katsoi, taivat aukenivat ja hän näki Jumalan hengen tulevan alas niin kuin kyyhkysen ja laskeutuvan hänen päällensä. Ja katso, taivasta kuului ääni, joka sanoi: tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Niin, Johannes Kastajalle myös tuli viesti taivasta: tämä on minun rakas poikani, johon olen mielistynyt. Pyhä henki laskeutui Jeesuksen päällä kyyhkysen muodossa. Ja tämä oli Johannekselle todistuksen, että tämä on se luvattu Messias. Mitä merkittävää kokemusta Pietarilla, Jaakobilla ja Johanneksella oli? Raamattu kertoo meille Matteuksen evankeliumissa luvussa 17, että 6 päivän jälkeen Jeesus otti nämä 3 opetuslasta ja hän meni korkealle vuorelle. Ja siellä sitten hänen vaateensa muuttuivat, tulivat niin kuin valoon valkoiseksi. Ja hänelle ilmestyivät sitten Mooses ja Elias ja he keskustelivat sitten vapahtajan kanssa.
opetus, nämä kolme opetuslapset olivat välillä nukkumassa, mutta sitten he heräsivät ja kun näkivät tämän, he olivat ensiksi ihan pelästyivät. Tämä Pietari sanoi, että Herra, rakennetaanko kolme majaa täällä? Tässä on hyvä olla. Joo, mutta tästäkin tapauksessa tuli todistus jälleen taivasta. He kuulivat äänen taivasta. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Kuulkaa häntä. Aivan selvästi nämä kolme opetuslasta kuulivat tämän äänen, tämän todistuksen, mitä taivallinen isä todisti Jeesuksesta. Jälleen viesti taivasta. Ja mitä itse vapahtajamme rukoili, luemme Johanneksen evankeliumista luvusta 12 ja jae 28. Isä, kirkasta nimesi, niin taivasta tuli ääni, minä olen sen kirkastanut ja olen sen vielä kirkastava. Niin Jeesus oli temppelissä jälleen ja tulivat kreikalaisia ja kysyvät hänestä. Ja profeetallisella näyllä, kun hän katseli eteenpäin, hän näki niitä pakanoitakin, jotka kääntyvät sitten Jumalan puoleen. Ja siinä vaiheessa Jeesus rukoili, Isä, kirkasta nimesi. Ja tuli ääni taivassa, että olen kirkastanut ja vieläkin kirkastan. Jeesuksella oli erikoinen pyyntö rukouksessa vielä. Johanneksen evankeliumista luemme luvusta 17 ja jae 24. Isä, minä tahdon, että missä minä olen, siellä nekin, jotka sinä olet minulle antanut, olisivat minun kanssani, että he näkisivät minun kirkkauteni, jonka sinä olet minulle antanut, koska olet rakastanut minua jo ennen maailman perustamisesta. Kun Kristus nousi kuolleista, Raamatussa on kerrottu meille, että silloin jotkut haudat oli auenneet, niin. Ja Jeesus kun nousi kuolleista, hekin monet pyhät nousivat kuolleista ja ilmestyivät sitten kaupunkiin omaisille tai tuttaville. Sukulaisille, no ne on luultavasti on ollut ihmisiä, jotka oli eri ajankausista. Mutta aikakausien toivossa mainitaan, kun Jeesus nousi taivaaseen, tämä joukko, joka nousi kuolleista, silloin sekin nousi samalla Jeesuksen kanssa taivaaseen. Ja tämä oli se ensimmäinen lyhde, josta vanhassa testamentissa mainitaan ennen eloaikaa. Tuotiin ensimmäinen lyhde, esikoislyhde, no se oli myös ensimmäinen, Herralle ja uhriksi. Ja hengellisessä mielessä nämä ensimmäiset ylösnousut ihmiset kuvaavat tämä. He ovat vertauskuva suuresta
joukosta pelastuneita, jotka Jeesuksen takaisin tulossa sitten nousevat kuolleista. Ja niitä on paljon, paitsi 144 000 Raamatussa mainitaan suuresta joukosta, joka ei voi laskea, kuinka paljon niitä on. He pääsevät sitten taivaaseen yhdessä vapahtajamme kanssa, kun hän tulee noutamaan omiansa. Ja mitkä ovat Jeesuksen viestit meidän ajallemme? Me luemme Matteuksen evankeliumista luvusta 24, jakeesta 3, jakeeseen 8. Ja kun hän istui Öljynmäellä, tulivat opetuslapset erikseen hänen tykönsä ja sanoivat, sanoo meille, milloin se tapahtuu ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailman lopun merkki. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille, katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä, sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus, ja he eksyttävät monta. Ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista. Katsokaa, ette te pelästy, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole loppu. Sillä kansa nousee kansaa vastaan ja valtakuntaa valtakuntaa vastaan. Ja nälän hätää ja maanjäristyksiä tulee monin paikoin, mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Mikä se on? Matteukseen 24 ja 3:8. Niin, tässä näemme merkit, jotka Jeesus antoi, jotka tulee tapahtumaan ennen hänen takaisin tulonsa, ennen maailman loppua. Kun tarkailemme tämänpäiväinen tapahtumia, me voimme nähdä, että kaikki nämä merkit toteutuvat ihan täsmälleen. Hirmu, myrskyt, tornaadut, tulipalot, maanjäristykset, tulvat, kuivuus, tulivuoren purkaukset, nälän hätä, parantumattomat sairaudet ja sodat, kaikenlaisia luonnon mullistuksia ja tilanne ihmisten keskuudessa päivästä toinen pahenee. Ja henkellisellä maailmalla, mitä Jeesus ennusti, että tulee vääriä profeettia ja vääriä kristuksia, vääriä oppia, kaikki täsmälleen toteutuu. Ja kaiken näiden tapahtumien välityksellä Jumala lähettää viesti sekä seurakunnalle että koko maailmalle, että loppu varmasti lähestyy ja se on tosi lähellä. Se on paljon lähempänä tänä päivänä kuin aikaisemmin. Kun silloin, kun uskon tulimme, apostoli Paavali sanoi. Minkä varoituksen Jerusalem sai ennen sen tuhoa? Me luemme suuresta taistelusta, siis kirjasta, sivulta 32. 7 vuoden ajan eräs mies kulki edestakaisin Jerusalemin katuja ennusteen kaupunkia kohottavista kauhuista. Kohtaavista. Päivät ja yöt hän lauloi,
hirmusta, hirmuista laulua. Huuto kuuluu idästä, huuto kuuluu lännestä, huuto kuuluu neljältä, ilman suunnalta. Huuto Jerusalemia vastaan ja temppeliä vastaan. Huuto Ylkää ja Morsianta vastaan. Huuto koko kansaa vastaan. Tämä outo kulkija vankittiin ja häntä kirotettiin, mutta valituksen ääntäkään ei päässyt hänen huliltaan. Pilkkaan ja pahoinpidellyn hän vastasi vain, voi, voi Jerusalemia, voi, voi niitä, jotka siellä asuvat. Hänen varoitusäänensä ei lakkanut kulumasta ennen kuin hän sai surmansa ennustamansa piirityksen aikana. Niin, tässä on tosi hyvä opetus nykyjumalan kansalle, että varoitus annetaan. Jumala antaa varoituksia tänä päivänä. Ja viestiä päivittäin me saamme viestiä, joiden kautta Jumala puhuttelee, että loppu on todella lähellä. Mutta monien kohtalo tulee olemaan niin kuin tämä mies, joka antoi varoituksia toiselle, mutta ei antanut varoituksen itselleen. Hän jäi sinne kumminkin ja kuoli sitten kaupunkin virityksen aikana. Häntäkin tapettiin. Mutta miten oli kristittyjen kanssa? Vähän eteenpäin samalla sivulla luetaan. Yksikään kristitty ei tuhoutunut Jerusalemin hävityksen aikana. Kristus oli varoittanut opetuslapsiaan ja kaikki, jotka uskoivat hänen sanojaan, odottivat luvattua merkkiä. Ja kun he näkivät merkkiä, mitä he tekivät? Heti he lähtivät takaisin. Tässä samassa luvussa, samassa kappaleessa eteenpäin mainitaan, kuinka kristityt tekivät, kun kaupunki oli piritetty, mutta sitten ihan ei kukaan voinut selittää, josta syystä kaikki sotilat lähtivät sitten, vetäytyivät pois. Ja kaupunkin asukkaat luulivat, että kaikki on ohi ja lähtivät sitten taistelemaan näiden sotilaiden kanssa. Mutta vähän myöhemmin sotilat tuli takaisin. Mutta mitä kristityt tekevät? Tähän väliin he lähtivät heti pois kaupunkista. Ja ei yhtäkään kristitty kuollut. Tässä luettiin. Autakoon Jumala meitä, ettemme olisi sen miehen kaltaisia, jotka varoittivat kaupunkien asukkaat. 7 vuoden aikana hän antoi varoituksia, mutta hän itse ei lähtenyt kaupunkista ennen sen tuhoa. Että olkaamme nyt, kun nämä uskolliset kristityt silloin, jotka lähtivät pois ajoissa, lähtivät pois kaupunkista ja säilyttivät henkensä. Minkä tärkein viesti Jumala lähettää jälleen lapsilleen ennen kuin armon ovi suljetaan?
luemme ilmestyskirjasta luvusta 18 ja 4. Ja minä kuulin toisen äänen taivasta sanovan, lähtekää siitä ulos te minun kanssani, ette te tulisi hänen synteihinsä osallisiksi ja saisi tekin kärsiä hänen vitsauksistansa. Tämä tärkeä sanoma vielä kerran. Ennen kuin armon ovi suljetaan, se tulee Jumalaan lähettää tämä enkeli, jonka valo valaisee koko maailma, on sanottu. Ja Jumalan lapset, jotka ovat kaikkialla hajalla erilaisissa seurakunnissa, jotka eivät ole Jumalan seurakunta, he kuulevat tämän äänen ja he lähtevät sitten tuomittuista seurakunnista ja niin kuin vitsaukset alkavat ja he liittyvät Jumalan äänys kanssaan. Tämä sanomaa annetaan tänä päivänä ja ehto sarjan aikana suurella voimalla se vielä kerran ylistetään. Mitä ihmeellisiä uutisia Jumala lähettää meille omasta valtakunnastaan. Me luemme nyt kirjasta Enkelisiä kokemuksia sivulta 45 ja 46. Herra on suonut minun nähdä muita maailmoita. Minulle annettiin siivet ja enkeli seurasi minua kaupunkista paikkaan, mikä oli valoissa ja viehättävä. Ruoho siellä oli eloissaan vihreä ja linnut livertelevät riemulauluja. Seudun asukkaat olivat erikokoisia. He olivat jaloja, majesteettillisia ja rakastettavia. He olivat täydellisesti Jeesuksen kaltaisia ja heidän kasvonsa säteilivät pyhää iloa kertoen siellä vallitsevasta vapaudesta ja onnesta. Kysyin eräältä, miksi he olivat paljon suloisempia kuin maan asukkaat. Vastaus kuului. Olemme olleet täydellisesti kuuliaisia Jumalan käskyille, emmekä ole lankeneet tottelemattomuuden kautta, kuten maan asukkaat. Sitten näin kaksi puuta. Joista toinen muistutti sankin paljon kaupunkissa olevan elämän puutta. Kummakin puun hedelmät näyttivät kauniilta, mutta toisen puusta he eivät saaneet syödä. Heillä oli valta syödä molemmista puista. Mutta heitä oli kielletty syömästä toisesta puusta. Toverinani oleva enkeli sanoi minulle, ei ainoakaan tässä seudussa ole maistanut kiellettystä puusta,
Mutta jos he maistaisivat, olisi sitä seurauksena lankemus. Sitten minut vietiin maailmaan, jolla oli 7 kuuta. Siellä näin hyvän vanhan Henokin, joka oli muutettu. Hänellä oli oikeassa kädessä suloinen palmu, jonka jokaiselle lehdelle oli kirjoitettu voitto. Hänellä oli päänsä ympärillä häikäisevä valkea seppele, ja siinä oli lehtiä, ja joka lehden keskelle oli kirjoitettu puhtaus. Seppeleen ympärillä oli eri värisiä kiviä, jotka loistivat kirkkaammin kuin tähdet heijastujen kirjaimille niitä suurentajien. Hänen päänsä takaosassa oli seppelettä rajoittava kaari, ja kaarelle oli kirjoitettu pyhyys. Seppeleen yläpuolella oli loistava kruunu, joka paistoi aurinkoa kirkkaammin. Kysyin, oliko tämä se paikka, jonne hänet maan päältä otettiin. Hän sanoi, ei ole. Kaupunki on minun kotini. Olen vain käymässä täällä. Niin, ihmeellinen näy sisarvaitilla oli muilla planeetoilla ja Jumalan kaupunkissa. Hän näki myös elämän puun, näki kielletyn puun. Oli muilla planeetoilla ja asukkaat oli hyvin iloisia ja onnellisia. Kun hän kysyi, miksi he ovat niin iloisia ja onnellisia, ja vastauksen oli, että emme koskaan rikkoneet Jumalan käsky, emme syöneet kielletystä puusta. Ja sisar Vait halusi myös tehdä jotakin, me luemme sivulta 16, henkilöisiä kokemuksia 16. Olen koettanut tuoda hyvän kertomuksen sekä muutamia vinirypäleitä taivaallisesta kannasta, jonka tähden moni tahtoisi minut kivittää, kuten seurakunta käski kivittää Josua ja Kaalebin heidän kertomuksensa vuoksi. Mutta minä ylistän teille, veljeni ja sisareni Herrassa, että se on hyvä maa ja että me kaikki voimme mennä sinne ja omistaa sen. Niin, sisar Wright oli ihmeissä, hän näki ihmeellisiä hedelmiä, siellä näki vinirypäleitä ja halusi ottaa mukaan. Hän tietysti ei voinut ottaa mitään sieltä mukaan, mutta hän kertoi. Ja kun on kertonut sitten näitä näkyjä uudesta maasta, monet halusivat kivittää ne, eivät uskoneet, niin kuin ne silloin vanhan Israelin aikana, kun toivat sen kertomuksen maallisesta Kaanaasta, kuinka hedelmällinen maa on, mutta
enemmistö sitten sanoi, että siellä asuvat valtavia miehiä, me emme voi voittaa heitä. Eivät uskoneet, että pääsevät sinne. Ja tämä Josua ja Kaaleb, he uskoivat ja he sanoivat, että kyllä me voimme mennä. Ja heitä kanssa halusi kivittää heitä. Mutta he uskoivat ja he pääsivät luvattuun maahan. Aivan sama on meidän kanssamme tänä päivänä, kun uskomme sen, mitä uskomme näitä sanomia, mitä Jumala lähettää meille taivasta. Varmasti uskon kautta me pääsemme sinne. Me saamme voittoa ja me pääsemme sinne. Koska Jumalalle kaikki on mahdollista, mutta meidän pitää luottaa Jumalaan ja täydellisesti uskoa, mitä hän on ilmoittanut ja palvella häntä uskollisesti. Mitä Jumala näytti Johannekselle? Ilmestyskirjasta luemme luvusta 14 ja jakeesta 1 jakeeseen 5. Ja minä näin ja katsoo. Karitsa seisoi Sionin vuorella ja hänen kansansa 144 000, joiden otsaan oli kirjoitettu hänen nimensä ja hänen isänsä nimi. Ja minä kuulin äänen taivasta ikään kuin paljojen vetten pauhinaan ja ikään kuin suuren hukkusylinään. Ja ääni, jonka minä kuulin, oli ikään kuin kantelleen soittajien, kun he kanteleitaan soittavat. Ja he veisasivat uutta virtaa valtaistuimen edessä ja neljän olennon ja vanhinten edessä, eikä kukaan voinut oppia sitä virtaa, paitsi ne 144 000, jotka ovat ostetut maasta. Nämä ovat ne, jotka eivät ole saastuttaneet itseään naisten kanssa, sillä he ovat niin kuin neitsyöt. Nämä ovat ne, jotka seuraavat karitsaa, mihin ikinä hän menee. Nämä ovat ostetut ihmisistä esikoiseksi Jumalalle ja karitsalle, eikä heidän suussaan ole valhetta havaittu. He ovat tahrattomat. He ovat hyviä. Näin tässä on sanottu. He ovat voittaneet. Olessaan vielä täällä maan päällä, pysyivät uskollisena kuolemaan asti, saivat Jeesuksen vankuskauden valkoinen puku lahjaksi ja pääsevät taivaaseen. Etukäteen Jumala näytti Johannekselle. He ovat voitaneet, eivät saastuttaneet itsensä naisten kanssa, tässä on sanottu. Mitä Jumala muistuttaa meitä, kun ja kuka voi päästä iankaikkisen kaupunkiin? Me luemme ilmestyskirjasta luvusta 22 ja jae 14. Autuat ne, jotka pesevät vaatensa, että heillä olisi valtaa syödä elämän puusta ja he pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Niin, vahimmassa käännöksessä on sanottu autuat ne, jotka pitävät Jumalan käskyt. Heillä on oikeus syödä elämän puusta ja mennä porteista sisälle kaupunkiin. Jumala Raamatun alkulehdessä puhutaan Jumalan käskystä
Ja lopun leirissä myös puhutaan Jumalan käskystä. Että ne, jotka ovat kuuliaisia Jumalalle, ainoastaan he pääsevät taivaaseen. Ja mikä on vapahtajamme viimeinen sanoma? Luemme samasta luvusta ilmestyskirja 22 ja 20. Hän, joka näitä todistaa, sanoo, totisesti minä tulen pian. Aamen. Tule Herra Jeesus. Niin vapahtaja tänä päivänä lähettää sanomaan taivasta, totisesti minä tulen pian. Herra, meitä autakoon, että nämä sanomat, jotka Jumala lähettää taivasta, antaisivat meille virvoitusta ja olisimme hereillä ja ilolla odottamme pian tulevaa vapahtajamme. Kaikki merkit osoittavat, että hänen tulonsa toteutuu todella pian. Herra, autakoon, että pysyisimme uskollisena hänelle elämämme loppuun asti. Aamen. Aamen. Kiitämme Jumalaa näistä sanoista ja kiitos perin Vladimirille. Ja tahdomme sitten lopuksi laulaa laulun 629. 629. Thank you.
Herramme kiittää vielä taivaan isää veli Vladimirin johdolla. Meidän rakas taivaallinen pyhäisämme, kunnioitusta tuntien Jeesuksen nimessä vielä kerran äänämme sinun puoleesi. Kiitos Herra tästäkin sanomasta. Herra, päivittäin sinä lähetät viestiä meidän planeetallemme, ihmiselle. Sinä osoitat, että loppu lähestyy. Maan viimeinen päivä koittuu pian. Auta Herra, että olisimme valmiit, että me uskomme ja toivomme olisi tyhjää, vaan voisimme päästä taivaalliseen kotiin, missä saamme evähtää pitkästä taistelusta ja kaikesta, mitä täällä maan päällä on ollut. Herra, muistaa kanssasi täällä Suomessa ja kautta avaraa maailmaa. Auta jokaista, ole hädässä olevien kanssa, ole vanhustemme kanssa, ole myös nuorisomme kanssa. Siunaa lapsetkin. Siunaa Herra totuutta etsiviä. Se siunaa se esirukouspyyntö. Tulevat rukouspäivät ja myös ne ihmiset, jotka ovat luvanneet tulla, avaa tie, että he pääsisivät tulemaan. Auta niitäkin, jotka eivät vielä löytäneet Herra sinua. Auta, että pian he voisivat saada tietoa ja voisivat tehdä oikea ratkaisu. Anna syntimiä virhemme anteeksi. Päästä meidät pahasta. Kuljetta meidät eteenpäin uskon ja pyhityksen tiellä. Niin Herra, jätämme itseämme sinun käytösi, jäänyt luoksemme, siunaten kanssamme, Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Laulamme vielä 424 ja saamme Herran siunaa. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu Aaronille ja hänen poilleensa ja sanoo, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille, Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua.
Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäkoon kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Aamen. Aamen. Jumalan palvelus on päättynyt ja siunattua loppusapattia kaikille. Ja jos Jumala suo, niin viikolla hyvin tänä kokoon.